Tätä on vaikea katsoa tämmöstä väriä. Vittu, missä mä laitoin sen tolleen päin? Ei twisti. Miks mä paskoin itteen? Mä tiesin, että tässä voi tässä käy näin. Silti mä haluaisin tehdä niin. Oli eka kerran varmaan, kun me ollaan hävitty tää Cancerille. Oikeesti. Joo. Ai saatan. Vittu kun toikin osaa tän vitun perseen. Vittu vähän munaa. Mitä? Vähän munaa. Käydään vaaralliseks tää. Voi me saatiin se. Aa, mulla holdi se on pitkä jo. Toi pitkä on niin tossa vitu kaasat paljon riveä niin on niin vitu vaarallinen. Vittu, ne räjähti. Oi, mä laitoin sen väärän paikkaan. Mä tein tää vittu paska insertioni. Perse meni vittuun, ihan vittu perseesti. Mä tein ihan vitusti paska insertioni tää. Mitä? Mäkin tein. Vittu on vittu trademark tuu vittu sana, mutta vittu keko rupes käyttää vittu sinne. Ja mä en tiedä vittu mitä insertioni keko tekee. Niin ei insertion on hyvä juttu, mä en tiedä. Paska insertion on. Okei, sitä negatiivisessa mielessä. Vittu, mulla on paskaa vaan kädessä. Kyllä tuollainen vuori sulla. Laitetriksi. Ai vittu. Munapillo. Oi, se tuli. Miks te kaikki taistellaan tää vitu? Ei saatana, mulla on maaginen palma vaan laitin jonnekin tänne.
12 riviä vasta. Loppuu kohta aika. Ai, menee tiukoille. Voi me tapettiin. Yeah. Kanker. Me voitiin kanker. Mulla on ihan vitu vähän rivejä. Mitä? Sulla on vähän itse kaikki. Laiskujen pieni kaatri piissä. Jep. Oi vittu. Ja taas kun se saakeli alkoi se saakeli double agent alo. Ei. No sitä se double agent kyllä sanoo. No clue, et jättää kekäpäät. Tein kaks Tetristä. Oh shit. Osinkohan mä. Tein Tetriksen. Ei enää tarvi paljon. Tätä Tetrikse. Ai se on ollutkaan Tetris, kun mulla on sielläkin rako. Nyt mä tein Tetrikse. Jumma vittu. Hieno. Se tapahtuu. Ei mitään. Joku. Oi toistuten maagisen rakoon. Sä oot vaan sit 14 munia. Taas vittu, mä aina kuoppa tuolla. No ei muuten mennyt pois toi vitu Harperse. Eihän se meekään. Onks se niinku pysyvästi perse? Se harmas ihan vitusta. Oi vittu pylly. Ai vittu, joku kusi mun pilua.
12. Mun mielestä me oltiin nopee. Meidän tästä on vissi ihan sika matalat meidän kaikille. Pidettiin ja pitäis tässä niinku pelaa huomasti. Pitää just ennen kuin just ne pommit päivit itselle ihan vitusti mä paskoin itteeni vahingossa. Semmoista kyrrat sitten sieltä. Tulis vähän se... Aah, mä kuusin vittu itteeni. Se ei oikein kannata. Tää polttahan vitusti riveen. Joukki. Mitä vittua? Katkaa tätä mun paskaa. Anteeksi. Tää tietää nää tästä on kolos niinku tänne alle. Ah vittu, mun kolo meni täältä. Sitten tulee joku vittu paska tuolla päällä. Mitä vittu tässä tapahtuu? Okei, mä en pysty tehdä mitään, mutta mä kuva... Mä olin ihan vitu lähellä kuolemaa. Työnnä sinne alle. Aa. Oi vittu, miten sä oot tämmösen onnistunut? Miks sä jäät hengaa sinne ylös palalle? Jep. Mitä tää tapahtuu? Pala sinne korjaan. Saa seuraavaks taikapalalla tuu korjassa. Voit laittaa silleen kääntää se toisinpäin. Pitkästi. Miten tuu niin korkee? Oh, meillä aika hyvin. Jos taitetaan, niin mä saan ne 16. Nois. Voitti tää Libra. Ja nyt vittu imee Skorpion. Kasvinen Skorpion penis. Ne oli vielä nolla kuolemaa. Mun menee jo nyt vittu huonosti. Voi vittu, tää on tää vittu Skorpio-kiraus. Tarvii koko ajan näitä vitun T-paloja. Sitä antaa koko ajan näitä vitut setoja. Se ei haittaa, jos se antaa vittu oikeesti setoja. Se ei anna oikeita setoja.
Ai vittu, miten tapahtui? Vitusti nettiongelmia yhtäkkiä. Vitumais nettiongelmat. Vittu! Ei! Ah, jes, mä sain sen vielä sinne. Aa, joku kusitaa vitusta. Toi on sun oma väri tuolla. Vittu. Tarvii pitkää tänne ihan vasemmalle. Yhden rivi tarvii. Mitä vittu jaa, kaksi mitä riviä? Vittu kaksi. Mitä? Se teki Tetris heti alkuun. Tuo mikä? Scorpio. Ah mä no hold vittu mikä kulli vittu. Se on äsken tuo bambappo on toi niinku vähiten paskuva, niin tietää, että asiat on vitu perseestä. Mulla on vitu kiire saa näitä rivejä. Nyt ei vaan käy vittu näin. Ei. Pillu kombo. Ei, mä en pääse tonne mukaan. Okay. Ei. Kriittisen aikaan. Se kombottaa ton. Vittu toi meni väärään koloon. Vittu. Toi meni väärinpäin. Väärinpäin. Ei voi nyt taas. Aa, toi lukitsi ton pala tonne vitu pilluun. Tätäs tuu vittu mitään ku. Aa, joku vitu kusi vielä lisäksi täällä muu. Näin vittu. Mä kuolin. Aha. Aa, Ruusu on elossa. Mä kuolen niin, no niin, Ruusu voitat tämän. Jep, jep. Siellä on kaksi riviä. Ehkä me ei tää survivaa, sä pelät Ruusille turvallisesti. Polot vaan kaikki rivit, mitä saat. Hyy, vittu kun nää netti on opiskeen. Sulla oli, sulla oli kaksi palaa putkeen silleen oikein. Ei mitään helvettiä! Okay. Tätä nyt vaan selvii. Vaan kolme riviäsi. Toi on vitu huonot paikat tuolla Scorpio, se ei saa vituskaan mitään. Vittu persee. Joo, sä ehkä voitat tän. Sillä on aika huono se siellä. Nyt menee siihen kolon. Joo, just se. Polot vaan kaikki rivit. Saattu. Ai saatana. Käännä! Käännä. Paine tulee! Älä laita sitä sinne! Ai, sinun tulo sille! Ai. Nyt käännä se! Just sinne! Just sinne! Ai, sä et... Vittu! Tää oli lähellä, mut ei kuitenkaan. Ja
Se oli nyt siinä. Mä pizzaa varmaan yhä kylmä. Okay.